Lapparista. Ollaan ehkä Mynämäellä, asiasta ei ole täyttä varmuutta, mutta on. Nähtiin tossa semmonen Mynä-skootterilla äsken, että mä veikkaan, että me ollaan mestoilla. Seuraavaksi ollaan varmaan menossa Mynä-dieseliä kohta. No itse asiassa joo, okay. Kyllä. Mynämäki luo. Mynämäki. Ja Primon saatteella mennä. Appin Mynämäki. Hei! Mennäänkö tuohon? Kyllä. Kato. Mynämäkiläinen pleha päässä. Missä me ollaan tällä hetkellä? Mikä tää kylä on? Tää on Mynäräki. Mikä? Mynäräki. Nättiä. Mutta mä tulisin tästä lehdestä, kun Koillis-Sanomien raappaa ruutana, niin mä haluaisin kysellä, että missä kylässä me ollaan tällä hetkellä? Missä kylässä? Niin. Mynäräki. Mynämäellä. Jes, kiitos. Mitä vittua tää tuulaa? Tota... Mun mielestä Mynämäki-klippi on hyvä lopettaa Mynämäen snäkseihin.